kun loppu aika. No älä muuta sano. Siellä se äiti on. Äiti! Noin. Voit sä antaa meille aikaa? Niin, onko? Ei, kun minä ajoin 17 ja sinä oot 7 ja sinä oot 6. Niin, No. minä oon jo lapsuudessani tarpeeksi metsässä leikkinyt. Teidän vuoro on nytte. No. Niin, ette saa aikaa. Ehkä jotain muuta väliä. No, mennäänkö sitten sinne mehtiin? Joo, mennään vaan. Missä me ollaan? En mä tiedä, että se on joku tällainen rakennus ainakin. Aha. Niinpä Onko näyttäisi. tää tullut se uuden päivityksen mukana? Voikaan tänne kiivetä. Testa. Se oli kestävä. Hei, tätä muuten voi hakata. No niin. Onko tästä kuuluisa puumössö? Mikä se on? Hei, kato! Onko nämä myrkyllisiä? En tiedä yhtään. Meiskö maistaa? Maistetaan. Maistuu oudolta. Täällä on lisää. Miten toi maistuu sitten noin pahalta? Se taisi olla mädäntynyt. Onpa täällä tylsää. Niin. Mikä tuo ääni oli? Ei, mennään. Se on zombi tai skeletoni. Tai enderman. Mä osuin puuhun. Me päästiin kaikille. Ei, mikä tuo ääni on? Katsotaan. Mikä toi? Mennään kattoo. Näkyykö se? Näkyykö se? Ootteko te minun lapset? Mikä sun nimi on? Minä keksin itselleni uuden nimen, minä muistelen, että minun nimi oli Nasse. Mun nimi kyllä oli Timo. Minä muistan, että minä olen teidän isä. Luotetaanko me tuohon? En mä tiedä. Minä menetin muistini 30 vuotta sitten. Se on kyllä ollut... Mitkä aika siitä? Toi on ollut kateessa. Äitille. Toi on ollut kateessa vasta 3 vuotta. Antakin te mun lapsia. En oo ihan... En tiedä. Viekää mut teidän pomon luo. Pomon. Tai ei kun äidin.